ti. Ehi, Satana! Mm-hmm.
En jaksa kattoo sun naamaas. Painu vittuun, saatana. Haista paska. Painu vittuun, saatana. Satana. Vittujen kevään! Morjesta tiski ja tiskit koneeseen. Mene säkin kotiis. Heitä ihtes mäkkeen, saatanan nulikka. Thank you.
vittujen kevää. Mene säkin kotiis. Jumalauta! Ei jaksa kattoo sun naamaasi. Perkele! Jumalauta! Voi vittujen vittu! Voi vittu! Thank you.